siinä on kolmesta tästä. Jos vittuille Olli on tullut. Ei. Ei. Midillä. Oot mennyt vähän myöhempään töihin. Vituu se mitkään töihin lähtenyt nappuja. Niin ei uusi. Jos se lähti syömään ravin. Niin, katsota se. Sillä on rahaa, no kalumme 4 tonnia opussa. Kukakin tykkää, kun on tämmönen pää. Tämä tuntuu, että kolkilla taas on kuullut. On niinku matkat niin. Varmaan, mutta ensi viikon loppuna lähe. Niin tekee. Auhiakin. Oh,